kuka ikinä ootkin, voit mut milloin vain tavata. Voit silmäsi uuteen aamun avata. Jos vituttaa, voit mun pillerikaapille ravata. Ota tästä, nauti. Mä oon hyvä olo ja tauti. Toivottavasti on aarekarttas oikeassa paikassa rasti. Tää pappi jo kauan ihmisiä kristinuskon kasti. Mutta nyt sille papille tulee multa rekalla suuri kokaiinilasti. Lasti tulee sen kotipihalle asti. Ämmä, älä oo niin vaikea, sillä tunnelma on jo aika haikea. Paratiisin ovet avautuu ja tyypit hotelleihin ajautuu. En ole niin kuin muut, mun virma kaataa puut. Oon samassa autossa kuin vanhan ajan henget, mun luoman ulottuvuuden renget. Hoida tää asia, ota mukaan luotirasia. Kato, numero 8, 7, 6, 5, 4, 3, kello 3. Se tee.